Viljami, 5 pointtia. Miksi ihmisen kannattaisi ostaa Mitsubishi Electricin ilmavesilämpöpumppu? 5 pointtia. No hei, Mitsussa on uusi R32, vähemmän ympäristöhaitallinen kylmäaine ja entistäkin tehokkaampi. 1. Pakkasella tosi paljon tehoa. Eli ei lämmitetä sillä sähkövastuksella, vaan sillä pumpulla nimenomaan. 2. Hiljainen äänitaso. Se on oikeasti hiljainen laite, jos verrataan moniin muihin, niin pystyy nukkuakin, kun pumppu lämmittää taloa. 3. Split-pumppu ei muuten jäädy sitten kovalla pakkasella, jos tulee sähkökatkos, niin pumppukin pysyy sitten ehjänä. 4. Ja vielä viimeinen. Maahantuojana toimii Scanoff, se, mikä on tuonut vuodesta 1987 Mitsua Suomeen ja on muuten sitten vakavarainen yhtiö, jotta takuasiat varmasti hoituu. Okei, kuulostaa hyvältä. Entä miksi putkimaatti kannattaisi valita urakoimaan tää homma? Putkimaatti siksi, koska me ollaan keskitytty pelkästään lämpöpumppuratkaisuihin. Tehdään suunnittelusta toteutukseen kaikki itse, ei käytetä aliurakoitsijoita. Pääsääntöisesti käytetään yhtä merkkiä, tätä Mitsua, joten ongelma- ja vikatilanteessa sitä varmasti auttaa. Hienoa. Kiitos. Kiitos.